Pelaajahaastattelussa klassikin Ville Lastikka tänään tehot 3+1. Se oli teiltä aika vakuuttava peli. Oliko tänään vaikeuksia latautua? Ei missään tapauksessa vaikeuksia latautua ainakaan. Et puhuttiin jo tuossa ennen peliä alkuun, että pitää tehdä valmistautumisen suhteen kaikki viimeisen päälle. Nämä on ollut monesti vaikeita pelejä, kun on vähän bussimatkaa alla ja muuta. Et yritetään saada heti alusta koko porukka hereille ja tänään onnistuttiin siinä ihan hyvin kyllä. Teillä eriskummallinen perjantai ja näetkö, että se oli yksi tekijä myös, joka saattoi tänään yhdistää joukkuetta ja sytyttää? No joo, kyllä se voi tosiaan niinkin nähdä, että sen ikävän tapahtuman jälkeen puhuttiin, että välttämättä aina ei kannata ottaa niin hirveän tosissaan pieniä vastoinkäymisiä siellä kentällä ja muuta, että pitää arvostaa sitä, että saadaan ylipäätänsä pelata ja nyt on saatu katsojakin paikalle, niin otetaan siitä niin kuin ilo irti ja sitten jos tulee epäonnistumisia, niin sitten tulee, mutta jatketaan pelaamista ja yritetään ilon kautta sitten onnistua se kentällä. Miten Ville Klassikin kausi tästä jatkuu? Muistaakseni keskiviikkona jatketaan Laspia vastaan, se on nyt ainakin sit seuraava etappi. Varmaan tuossa otetaan yksi lajireeni siihen alle ja lähdetään sitten iskemään Blackboxissa. No niin, kiitoksia ja turvallista kotimatkaa. Kiitoksia paljon. Seuraavana haastattelussa Olssin parhaana palkittu Juho Sorri, tänään tehot 1+1. Juho, kahden aika vähämaalisen ottelun jälkeen tänään repsahti. Mikä oli tänään sun mielestä se syy, että Classic pääsi tuon 14 tuonne herkuttelemaan? No onhan ne kieltämättä kyllä rumaat lukevat, mutta vähän tuossa lopussa ehkä sitten yritettiin kuitenkin, puhuttiin tuossa kopissa, että halutaan olla niinku semmoinen joukko, joka näitä pelejä sitten kuitenkin voittaa, niin yritettiin ihan lähteä voittamaan tuota peliä ja sitten siinä vähän kyllä repsahti, en tiedä, että oliko sitten, että ollaan niin vähän maaleja päästetty, niin sitten kun pääsi sitten kaveri tulee kuitenkin vähän isommalle etumatkalle, niin ei vielä ihan riittänyt tuo henkinen kantti, mutta mennään eteenpäin. Kautta nyt 3 ottelua takana, miten summaisit kokonaisuutena, minkälainen fiilis nyt joukkuessa on ollut muutoksia jonkun verran ja puhuttu, että on vahvistunut, niin tuntuuko se siellä, että nyt on niin kuin oikea meininki joukkuessa? Kyllä tuntuu. Nyt on sellaista tiikeriä silmää tuolla joukkuessa, että ei mä näytä kyllä tämmöisen, että otetaan hyvää dataa tuolta tästä pelistä pois ja sitten mennään jo seuraavaan peliin, että kyllä on sellaista menoa ja meininkiä nyt, että ei anneta kyllä yhtään periksi. Kiitos Juho ja tsemppi jatko. Kiitos.